Runsaslukuinen liigaottelu tai runsas maalien liigaottelu, Jukurit Tappara 4-7 vierasjoukkueelle ja Lumi-Energian valmentaja haastattelussa Jussi Tapola. Minkälaiset ajatukset äsken nähdystä pelistä? No hieno voitto meille. Tietysti se oli ensimmäinen tällä kaudella Jukureista ja Jukurit on hyvä, hieno ammattijoukkue, paljon taitoa ja varsinkin vahvistunut vielä tässä kauden aikana. Ja sitä kautta toinen erä oli tänään meidän niin kuin iso vahvuus siinä ja erikoistilanteet, hyvät ylivoimamaalit ja hyvä alivoimapelaaminen ja sitä kautta saatiin tarvittavan määrä maaleja. Sanoit tuossa, että Jukurit on ollut teitä vastaan vahva avaus eräkin, kotijoukkueella oli vahva tuloksellisesti 2-2, mutta sitten mikä on Jukureissa se, että mikä on Tapparalle ollut tähän asti hankala? No hyvä joukkue, hyvin valmennettu joukkue, hyviä pelaajia, vahvoja niin kuin yksilöitä ja hyvä pakisto varsinkin, on taitoisia paljon ja semmoinen vaikea vastustaja, tietysti hyvin luisteleva joukkue ja pelaa hyvin yhteen, niin se on niin kuin aina tässä sarjassa vaikea vastustaja. Sanoit tuossa, niin kun ottelu ratkaisi toisen erän erikoistilanteessa ja teillä vahva toinen erä, kuinka sitten valmistit joukkueet päätöserään ja tuohon johtoasemassa pelaamiseen? No kyllä meillä on jo selkeät sävelet, että miten me johtoasemassa pelataan ja pikkasen meillä vähän semmoinen herpaantuminen kävi siinä, vähän käytiin huolimattomaksi ja ei ihan ollut niin stabiili kolmas erä kuin toivotaan, mutta siitäkin saadaan taas oppia matkaa. Joukkueen kultakypärä Anton Levtsi jätti kentän, minkälaista on kysymys? No jotain, vammaa sinne tuli ja nyt tutkitaan huomenna ja katsotaan sitten mikä on Antsan kohtalo. Toivotaan parasta, kiitos. Hyvä, kiitos. 4-7 Jukurit Tappara pöydän ääressä Lumi-Energian haastattelussa Jari Kauppila. Miten kotijoukkueessa näette tuon tunteikkaan ja tilannerikkaan ottelun? No joo, että miten se nyt näkee sitten, että jokainen näkee sen miten näkee ja en tiedä. No. Tuomarit ainakin näki tänään jotenkin eri tavalla kuin me varmaan. Avauserä oli teille vahvaa pelaamista, mutta niin kuin sitten tuossa tuo toinen erä, niin se kyllä ratkaisi aika lailla noihin erikoistilanteisiin ja aiheutti tunnepaloa siellä kotiaitiossakin, niin oliko sitten noissa jäähyissä sanomista vai mikä oli päävalmentaja Marko Kauppinen lensi suihkuun ja sen takia olet tässä? No varmaan oli sanomista, jos päävalmentaja lentää pihalle, että no tietysti se on, että täällä yritetään kehittää pelaajia koko kausi ja sitten välillä tuntuu, että yritetäänkö joka muussa paikassa sitten kehittää niin kuin tätä toimintaa. Niin kuin, että tietysti jos meillä vedetään vihkoon, pelaaja vetää vihkoon, niin se joutuu välillä kärsimään siitä, että se on katsomassa, mutta jossain muualla se ei mene ihan näin. No entä sitten tuo pelijohtaminen ja siinä vaiheessa, kun Tappara otti tuon toisen erään ja siinä tilanteen haltuun, niin miten sitten tuo takaa jo, miten tuohon päätöserään lähdettiin? No ei mitään, tietysti tosi ylpeä joukkueesta, että jokainen taisteli loppuun asti ja totta kai se on sitten Tapparan kaltaista porukkaa vastaan, kun annat noin paljon erikoistilanteita, niin hienosti saatiin periaatteessa melkein tapettua ne, mutta sitten aina sekunti kaksi siitä, niin iski kaveri sitten, että ihan ei loppuun asti tänään riittänyt tuo erikoistilanteet ja tietysti omat erikoistilanteet ei ollut niin hyviä, mutta ylpeä saa silti olla porukasta loppuun asti, hyvä taistelu. No, 4 pelin viikko, 6 pistettä, niin miten summaat tämän 4 ottelun viikon? Oli hyvää ja huonoa. Yksi mahalasku siinä viikossa. Kaksi ihan ok suoritusta. Tänäänkin mun mielestä 5-5 pelissä kyllä haastettiin ihan ok, että erikoistilanteesta ratkaisette. No 6 pistettä matkaan tältä viikolta. No ollaan tyytyväisiä 6, että tietysti totta kai tässä tavoitellaan enemmän koko ajan, mutta tällä kertaa 6 pistettä. Seuraavia viikkoja kohti. Kiitos Kake. Kiitos.